Eli joo, päivää. Me olen tää nyt eduskuntatalossa tänään 2013, 16. syyskuuta. Ja nyt löydettiin täältä salista sitten kristillisdemokraattien edustajia. Ja jos te nyt haluatte välittää, niin kun on ihan toi sähköinen, eihän tää kuulu mitään. Mä joudun tulee vähän niinku lähemmäs. Niin sähköinen maailma on vähän niinku unohdettu, että se on sitä henkistä työtä. Ja noissa ainakin noissa kirkollisissa menoissa, niin siellä kyllä kaikki muut maailmat niin toivotetaan tervetulleeksi. Ne menee vähän jälkijunassa, mutta tuo sähköinen internetmaailma on vähän unohdettu. Ja siellä on paljon nuoria mitä pitäisi, ja ihmisiä, mitä pitäisi muistaa enemmän. Niin jos te haluatte kristillisdemokraattien edustajana niin välittää niin kuin terveiset sinne sähköiseen maailmaan ja kertoo heille, että heitäkään ei ole unohdettu tässä Suomessa. Ei varmaankin on, että me olemme unohtaneet, että olen Jouko Jääskeläinen Uudeltamaalta ja Vantaalta kansanedustaja ja kaupunginvaltuutettu. Meillä on hyvät nettisivut kd.fi ja Facebookissa myöskin on KD Uusimaa ja kristillisdemokraattiset nuoret ja puolueen sivut, että tervetuloa mukaan myöskin keskustelussa. Joo, minä kanssa toivotan mukaan, että se pidot niin kuin paranee, kun siellä on enemmän ihmisiä tuomassa mielipiteitä esillä. Ja kun me nyt ollaan vahvasti niin kuin tänne neljänteen, mä uskon, että nyt eletään sitä aikaa. Tuossa Danielin kirjassahan se kerrotaan, että mainitaan se, että eletään neljättä niin kuin valtakuntaa, joka olisi se viimeinen valtakunta. Tämähän on vasta hyvin aluillaan, että vastaan me EU saatiin niin kuin kasaankin tässä. Että saattaa mennä vaikka 5000 vuotta tai 10 000 vuotta, niin kuin tämä sitten juhlittu tulee se suuri kivi sitten, että onko se sitten se koin tähti tai mikä muu tällainen, mutta näyttääkö se, kun te olette täällä talossa nyt sisällä, olette päässyt edustamaan kansaa, Suomen kansaa, niin näyttääkö tämä niin kuin edellisiin hallitusmuotoihin verrattuna, että tämä olisi semmoinen kasvoton koneisto, jossa vaan ihmiset niin kuin pyörii siellä hammasrattaiden mukana, kun me ollaan nyt tämmöinen EU-osavaltio vaan tässä systeemissä. Tietysti silloin, kun me toimitaan demokratian parhaiten periaatteiden mukaan, eli kuunnellaan ihmisten hätää ja ahdistusta ja toiveita, niin silloin demokratia on aika hyvä hallintamuoto. Vallanpitäjistä meitä pystytään aina välillä vaihtamaan ja saamaan sitten parempia tilalle, jos niitä löytyy. Että siinä mielessä, kun muistellaan vanhoja vuosituhansia, vuosisatoja, niin valtahan on ollut aika lailla keskitetympää. Tietysti nykyisessä järjestelmässä on puutteita ja tehdään virheitä, mutta me tarjoamme nämä kristilliset arvot nimenomaan tähän päätöksentekopohjaksi. Joo. Harmi, että nyt tämä Suomen oikeusjärjestelmähän nyt menee niin, että se, kellä on eniten edustajia, niin saa sitten runnottua ne päätökset, että meitä nyt valitettavan vähän kristillisdemokraattia edustajaa tuolla istuntosalissa aina istuntojen aikana, että emme voi kovinkaan niin kuin paljon vaikuttaa näihin asioihin. Mutta kun nyt kokoomus ja keskusta sitten oikein saa tämän tilanteen menemään niin kuin heikoksi, niin ehkä sitten jossain kohtaa myös kristillisdemokraattisia arvojakin niin kuin aletaan kannattaa. Itse mä oon tuolla Keski-Suomessa, kun asun tällä hetkellä, niin huomannut semmoisen ilmiön, että tämä sote-uudistus on vienyt terveyspalvelut useiden kymmeniä, jopa 70 kilometrin päähän ihmiset joutuu hakeutumaan niin kuin turvaan. Että se muutos nyt vaikuttaa pikkusen ikävältä näille ihmisille, ketkä asuu tosiaan ja on niin kuin tavallaan joutunut ihan. Tulee semmoinen mielikuva, että heistä tehdään niin kuin tämän ajan neanderdaali-ihmisiä ja heidät unohdetaan, että heitä pitäisi niin kuin tsempata enemmän, koska heiltä puuttuu kaikki ne virikkeet. Pääkaupunkiseudulla on nuorille kaikkia skeittiratoja ja teattereita ja muita, että on ihmisiä, jotka sitten muuttaa pääkaupunkiseudulla ja heillä ei ole verkostoa täällä. Niin he hyvin helposti päätyy johonkin seksiteollisuuteen ja johonkin tämmöiseen aikuisviihdeteollisuuteen, mikä niin kuin on ihmisarvoa loukkaavaa toimintaa. Että kuinka se väki saataisiin niin kuin pysymään siellä maalla. Mä itse
kun mä oon itse tietoliikennetyö ja tietotekniikan ihminen, niin mä koitan, niin kuin, että löytyisi näitä ohjelmoijia, koska siellä on halpaa asua ja siellä niin kuin mieli virtaa paljon paremmin, kun täällähän on jo rakennettu kaikki umpeen, mutta siellä saa itseänsä toteuttaa paljon vapaammin. Tämmöisiä arvoja mä itse on koittanut tuoda esille, mutta tämä mua huolestuttaa tämä sote-uudistus, että miten siihen niin kuin voisi vastata sitten, kun kuitenkin tulee kuolemantapauksia ihan sen takia, kun se ambulanssi nyt vaan sattuu kestää 15 minuuttia pitempään jossain Äänekoskella kuin Helsingissä. Niin nämä ongelmathan on alkanut ehkä jo 10-15 vuotta sitten, kun väki pakkautuu keskuksiin ja meillä on pikkasen liian vähän tekijöitä siellä terveydenhuollon puolella. Meillä on tässä sote-uudistuksessa hyvin tärkeä asia se, että lähipalvelut turvataan niin pitkälle kuin mahdollista. Ja näiden lähipalvelujen kautta voidaan tätä aivan oikeaa huolta, minkä tässä mainitsit, jossakin määrin sitten korjata. Että tähän toivomme tietysti kansalta valtakirjaa aina vaaleissa, että voitaisiin tätä lähipalvelupuolta hoitaa. Eli ihmiset, äänestäkää kristillisdemokraatteja, niin me koitetaan parantaa ne terveydenhoitopalvelut ennalleen, mitä ne oli tuossa parikymmentä vuotta sitten. Nyt sitten viimeinen kysymys, jonka mä saisin edustajalle esittää, sellainen, että kun mua kovasti huolettaa se, että kun meillä länsimaissa menee, niin kun on arvioitu, että jopa 500 miljardin ihmisen edestä elintarviketta menee, syömäkelpoista elintarviketta haaskuuseen, niin olisiko mitään mieltä niin kun saada juntattua semmoinen laki voimaan, että kaupassa oleva elintarvike, joka on viimeistä päivää myynnissä, niin sen saisi ostettua ihan automaattisesti alennettua hintaa. Kauppiaat itse siihen ei kykene, koska se vaatii niin kuin kaikkien koko niin kuin maata kattavan niin kuin päätöksen. He ei siihen kykene. Ja se toisi töitä elektroniikkateollisuudelle, kun tarvittaisiin sinne kauppojen hyllyille niitä väriä vaihtavia hintalappuja, että ihmiset tietäisivät, että siinä hyllyssä on sitä viimeisen päivän elintarviketta tarjolla. Että se olisi niin kuin hätänumero. Oikeasti ihmisiä on. Mä itse olen dyykannut 10 vuotta elintarviketta tuolta roskiksesta ja tiedän, että se on täysin hyödynnettävissä olevaa elintarviketta. Niin eikö tämä olisi, niin kuin, jos te vastaisitte tähän, että jos meidän mielipiteet yhtyvät, että eikö tämä olisi niin kuin ulkomaillekin semmoinen niin kuin näytön paikka ja mainos, että täällä oikeasti tehdään asioiden eteen jotain, kun että päästettäisiin elintarvike haaskuuseen. Aika monet kauppiaat antavat näitä hyviä tarjouksia viimeisten päivien tuotteista. Ja myöskin viranomaisten kanta on tässä hieman keventymässä näiden elintarvikkeiden lahjoituksen suhteen, että kun niitä annetaan hyvän tekeväisyyteen, niin nämä rajat on siellä pikkasen liikkuna niin kuin kevyempää, helpompaa suuntaan. Luulen, että tuo teidän ajatuksenne ei ehkä ole vielä ihan kypsä tässä ajassa. Vaatii ehkä liian paljon kekseliäisyyttä ja viitseliäisyyttä, mutta se on ihan oikea havainto, että liian paljon meillä menee hukkaan. Se on tärkeää ravintoa ja eikä meidän, joilla menee hyvin täällä lännessä, niin ei meidän pidä hukata sitä hyvää, mikä meillä on annettu. Joo. Kiitos paljon. Joo, kiitos näistä vastauksista ja mä uskon, että jos me elettäisiin tuolla jossain Välimeren maalla, niin me nähtäisiin ne pakolaiset paljon selvemmin nähtäisiin ne pakolaiset ja täällä me eletään tää pohjoisessa kaukana Välimeren maasta. Kokoomuskin voi siinä vaiheessa niin ajatella toisin, kun tänne alkaa Ruotsin laivat täynnä pukkaamaan pakolaista, nälkäpakolaista.